puolustuksesta. Mä käytän loppu. Niin kun autot pitää jätä aina niin kauan kuin kuluu, niin sillä mulla olisi oppi. Poikien uudessa viimeinen 300 metrin erä. Vahvasti tullaan ulkoon. Raava 7, Joni Ojalakankaan kanssa on reissun. Kaartuu ihan yhdessä Rasmus Falkenin sekä Jukastoran kenttä on hyvin. Daniel Samuelin kanssa. Hyvin tulee Ruotsin 4. Niko Aalto ottaa tästä erävoiton nimissä.